Niin, nyt se on päällä. Moi! Noin. Mä tehdään tänään tämmönen meikki-video. Silmät kiinni. Silmät kiinni siis. Niin. Eli tämä ensiksi läpsäpäähän. Siinä meillä kaikki kynsirakat. Ja otan taas nutun vielä. Koska mä en ole mitään huivia, niin mä otan nyt tämmönen. Hattu. Älä niupää. Älä. On tämmönen tumeinen. Poski. Puna. 3 ruusupaa. Kun kärsinyt suti. Ripsiväri. Ja sitten on... Älä niin, sitten ei näe. Tos. Ei lähde auki. Ihan sama. On joku Max Factorin huulikakkakynä. Tai joku. Sitten oli tämmönen huulikunto. Vesi! No joo, näytän niitä. Ei lähde auki. Nyt, niin. Nyt joo. Eli nyt läpsä päähän. Ota. Se on niin tää... Elikkä mä aloitan nyt... Ei siu tarvii. Miten sillähän tiedät noin? Niin tunnen ne. Ota. En näe läpi. Noin. Avaan. Se on suti. Ja se on tässä. Elikkä mä laitan jotain. No niin, ja nyt sitä. Missä minun? Se pitää tunnustella. Ja minä yritän tunnustella. Noin. Ota, mä jopa saat tukkiin. Mitä se on? Ai, se on huulikilta mentiin elästeeksi nyt auki. Ei lähde auki. Älä vielä. Mitä tää on? Se on luomiväriä. Okei, me laitan sitä nyt luomiväriä. Koska tää hattu tippuu taas? Ota, minä kirjeistä sitä. Ota. Kato muualle. No, ostakaa nyt sillä. Vieläkin liian iso. Ei. Niin. Missä se nyt on luomi? Ei oo sit paljon meikkejä. Noin. Mitä sitten? Se on uuli. Sitä ei paljon sillä. Noin. Varmaan tuli hassun näköinen. No millaista? Mie nyt nää. Tää ripsiväriitä. Tässä se on auki jo. Oho, sorry. Mie nyt näe mitään. Noin. Minkäköhän näköinen sit tuli viikon saavalla. Mut tässä oli kaikki. Ai jaa, se mie nyt. Saat. Oikeesti! Ne meikö sit sieltä. Pääsi loppuun. No siitä tuli nyt, no ei mikään paras, mut aika hyvä. Mie nähnyt sit läpi. Sillä on Sun hienot huulet. Pitää katsoa tänne päin. Eli nyt Mia meikkaa.
Ilonan. Oliko se nimi Ilonan? Oli. Ouch, mulla menee vähän. Taktatuuri. Oota, minä yritän avata tätä. Mikä tää on? Puskapuna. Oota. Värpää. Aha! Oota, se on luomiväri. Irti! Minä kyllä osaan avata sen ehkä. No niin, se on. Ouch. Minä näytän nyt täältä. Tästä sieltä näkyy kaikki jälkiä, mitä on tullut. Mitä vielä? Eeppiseltä. No, tätä. Noin. Oliko kaikki? Oli. Nyt saa tavata. Näistä tulee aina yhtä hassun näköisen. Elikkä minusta oli tämmönen. Tämmönen. Sitten oli tuommoinen. Ja nyt putsaan nää. Sitten me leikataan itsemme hienoksi oikeesti. Ettei mitään sukasuja ja semmosia. Elikkä nyt minä käyn pesemään meidät pois. Noin. Max Factorin. Mä tuun. Ja nyt minäkin aloitan tällä. Tiedät, nyt se on auki. Älä nyt syö sitä. Ja tätä. Koskipunaa. Ja tätä. No. Ei syödään tarvitse. Onko se otat sinne? Joo, siinä tuli hirveet naurut, kun nauratti niin paljon. Ilme äsken. Joo, ja minä pidän sit suuta auki, kun minä laitan luomivärit. Älkää sit syöttäkö tää niin kommenteissa. Miksi sä pidät suuta auki, kun sä otat luomivärit? Ei syödä tarvitse.
Siinä oli se. Ei sun on tarvitse. Vielä ripsari. Noin. Minä voin viedä sen. Ei tarvii. Voitko se viedä sen? Niin, tämmönen. Noin.